nyt tiedä, onks mä oikein tässä kuvauskunnossa, kun mä oon vähän ryypännyt. Tai no eihän mä nyt paljon. Otin mä jonkun 12 tai 15 viinaa nelosvahvusta. Ei se nyt paljon oo. Pierrettää vaan ihan saakmaristi. No. Mitäs tästä nyt sitten mä sanoisin? Eiköhän se sitten ollut tässä tällä kertaa minulta, joten heippa! Mua vähän yököttää.